Hyvää iltaa, arvoisa yleisö. Tervetuloa tänne luennolle. Hienoa nähdä teitä, on näin paljon, tupa on aivan täysi. Toivotaan, että vielä muutama ihminen ehkä sitten mahtuu istumaankin, jos tässä ihan Matti Yhäsiä tulee paikalle. Minä olen Kimmo Antila, työskentelen Postimuseon johtajana ja tosiaan on ilo kertoa teille myös, että kenraali Gustav Hägglundin esitelmän jälkeen meillä myös jatkuu vielä tänä syksynä jääkäriohjelma. Eli 14.9. on luvassa Tuomas Kopun luento jääkäreiden yhteydenpito kotimaahan. Ja sitten vielä lauantaina 29.10. meillä on yhteistyössä Vapaussodan perinneliiton ja Suomalaisen klubin kanssa jääkäriseminaari, jossa on luennoitsijoina kenraalimajori EVP Jukka Pennanen, tohtori Tuomas Hoppu, professori Matti Lakman, professori Kari Hokkanen ja kenraali Kalervo Sipi on myös vetämässä tätä seminaaria. Sinnekin on kaikille vapaa pääsy, niin tervetuloa myös näihin muihin jääkäriohjelmiin. Kerrottakoon myös, että näin Postimuseon puolesta on hauska nähdä tänään juuri teitä, koska tänään Posti viettää 378. syntymäpäiväänsä, eli tämä 6.9. on Postin syntymäpäivä, silloin vahvistettiin ensimmäiset postitaksat ja sain tässä kuulla, että meillä on myös Postin kanssa saman syntymäpäivän omaava kenraali Gustav Hägglund, joka tänään täyttää. Onneksi olkoon. Ja Gustav Hägglund on lupautunut puhumaan tänään jääkäreiden perinnöstä. Ja on tietysti hyvin mielenkiintoista myös kuulla sitä siitä henkilökohtaisesta näkökulmasta, että teidän isä oli tosiaan näitä ensimmäisiä jääkäreitä, Voldemar Hägglund. Ja varmaan hänenkin tarinoitaan tulemme tänä iltana kuulemaan. Olkaa hyvä. Kiitoksia. Onko tämä meni päälle? Mulle joku soitti tänään ja kysyi, että miten mä aion viettää tätä syntymäpäivää. Mä sanoin, että samanhenkisten ihmisten joukossa. Mun piti tulla tänne avaamaan tämä jääkärinäyttely. Ja istuin junaan ja ajattelin, että siinä mulla voin keskittyä hyvin siinä junassa näihin avajaispuheeseen ja tällaiseen. Ja sitten tultiin Riihimäelle ja sitten vielä jatkettiin 5 minuuttia siitä, niin sitten juna pysähtyi. Ja istuttiin tunti siinä. Sitten se tyyni se juna, että me jätettiin takaisin Riihimäelle. Sanottiin, että seuraava juna lähtee vähän sen jälkeen, kun tämä on avattu. Mä joudun perumaan sen ja pääsin kuitenkin, kun oli edestakaisin lippu, niin pääsin sen täysin takaisin ensinkin. Mutta tästä vihastuneena, niin nyt tulin omalla autolla. No niin, mulla on tämmöinen teema kuin jääkäriliikkeen perintö. Mä ajattelin aloittaa ensin hieman sillä, että millainen tämä liike oli hyvin lyhyesti. Monet teistä on nähnyt tuon näyttelyn ja siinähän nämä, itse asiassa jääkäriaika ilmenee, mutta sitten sen jälkeinen aika Suomessa, joka vapaussodassa sotien välillä, että sitten jatkoja tai talvien jatkosodassa, niin se liittyy kanssa tähän perinnön muodostumiseen tietysti. No niin, tähän liitetään, jääkäriliike liitetään Suomen itsenäistymiseen ja ihan oikein sillä oli erittäin merkittävä rooli tässä itsenäistymisessä, mutta tämähän on pitkä historia sitä ennen tässä, joka johti oikeastaan tähän jääkäriliikkeen tarpeeseen ja syntyy. Ensimmäinen oli tämä 1808-1809 sota, jossa Suomi irrotettiin Ruotsista. Ellei näin olisi tapahtunut, niin ei tietenkään mitään itsenäisyystaistelua olisi käytykään, kun olisi oltu siellä, vaan siellä Ruotsin helmassa. Ei minään tämmöisenä ei se ollut mikään kaksoismonarkia muuta kuin kansallisromantikkojen mielessä. Tämä oli itäinen maakunta. Siis vähän tämmöinen takapäinen maakunta. Ja me olisi varmaan vieläkin, niin semmoinen, me olisi vähän eri oikeuksia, vähän niin kuin saamelaisilla on. Mutta se hyvä puoli oli kuitenkin, kun tämä siirryttiin sitten Venäjän alle, että tämä pohjoismainen oikeusvaltiosysteemi säilyi meillä. Meille ei tuotu Venäjä lakeja tänne,
ulkopolitiikka ja turvallisuus ja asevoimat semmoiset säilyivät niin kuin Venäjän johdossa, mutta sisäisesti oltiin kyllä hyvinkin itsenäisiä. Mutta ei kuitenkaan kunnolla oikein itsenäisiä ennen kuin sitten, mutta jouduttiin siis huomaamaan nämä valtiolliset elimet, tuli valtiopäivät laatimaan lakeja ja senaatti toimeenpanovaltaa, mutta lähinnä me oltiin semmoinen niin kuin perustuslaillinen monarkia, jossa tämä monarkki oli Venäjän tsaari. Niin tämä valtiolliset elimet syntyi, mutta varsinainen niin kuin kansallisuus heräsi vasta 1860-luvulla ja sillä jälkipuoliskolla. Silloin saatiin oma markka, saatiin teollisuus, kun syntyi ja kukoisti. Valtiopäivät kokoontui säännöllisesti. Yleinen tämmöinen suomalaisuuden esiinnosto. Noudatettiin vähän tätä A.I. Arvidssonin ohjetta, että ruotsalaisia ei meinaa ole. Venäläisiksi emme halua tulla. Olkaamme siis suomalaisia. Tämä oli tätä 18-luvun loppupuolen menoa. Venäjän kainalous oli oikeastaan aika hyvä olla. Muun muassa väestökasvu silloin kolminkertaistui 1 miljoonasta 3 miljoonaan. Jos tämä olisi jatkunut tällä tavalla, niin meiltä olisi nyt 20 miljoonaa. Tyretty siellä Venäjällä. Maa vaurastui, koska saatiin pitää kaikki verotulot. Niitä ei mennyt meidän Venäjälle eikä niin kuin joku sen Ruotsiin, vaan ne oli täällä. Ja tällä tavalla tämä oli erittäin niin kuin hyvä aikaa tämä 1800-luvun loppupuoli. Ja sen takia koettiin niin kuin voimakkaana oikeuden loukkauksena, kun sitten Lobrikovin manifesti tuli helmikuussa 1899, jossa meitä riisuttiin nämä erityisoikeudet hyvin suurelta osin. Niin, reaktio oli niin voimakas sen takia, että oltiin totuttu, että näin kuuluu olla. Tämä oli saavutettu tilanne ja ero. Ja tämä synnytti kovasti vastarintaa. Oli semmoinen myöntyvä suuntaus, että kun niitä silitetään myötäkarvaa, niin ne ei ole niin pahoja. Ja sitten oli passiivinen vastarinta, että ei menty esimerkiksi kutsuntoihin armeijoihin ja tämmöiseen. Ei suostuttu lukea kunnolla Venäjää, vaikka oli määrätty 7 tuntia viikossa kouluun ja niin poispäin. Ja sitten oli tämä aktiivinen vastarinta, ammuttiin tämä Lobrikov, toinen German, 1904 ja jonkun toisenkin vielä vähän myöhemmin. Toinen, joka ei se Suomen ampu itsensä, että sen hän ei ehtinyt enää siihen seuraavaan. Mutta kuitenkin näitä kaikkia kokeiltiin, mutta ei tuntunut auttava. Se mikä auttoi oli sitten oikeastaan yleislakko, joka syntyi siitä, kun Venäjä hävisi Japanin sodassa japanilaisille, niin sen pakottamana sitten tsaari antoi tiettyjä myönnytyksiä, niin kuin me saatiin silloin Euroopan ensimmäinen tämmöinen eduskunta, jossa kaikki olivat äänioikeutettuja. Jopa naiset, joka oli aivan uutta siihen aikaan. Ja Venäjällä tuli duumeja ja semmoista. Mutta sitten kuitenkin niin vähän ajan kuluttua se tsaari rupesi niin kuin vetää pois kaikkia myönnytyksiä, mitä se oli tehnyt. Ja kun sitten tämä maailmansota syttyi 14, niin sitten näitä kiristettiin näitä kaikkia venäistämistoimenpiteitä ja erilaisia rajoituksia niin edelleen, jolloin sitten tämä oli se, joka oli se viimeinen buffi tämän jääkäriliikkeen syntymiseen, että eihän noille pärjää millään muuta kuin asevoimia. Ja pitää lähettää saada koulutettuja asevoimia, semmoisia ei ollut enää, ei suomalaisia. Venäjän armeijassa niitä oli, mutta ei niihin luotettu. Ei tiedetty, että millaisia ne on sitten oikeastaan lopulta, kun siellä palveli. Ja niin sitten päädyttiin siihen. Marraskuussa 14 Ostrovaltian kokouksessa, että lähetetään sotilaskoulutukseen. Koitettiin ensin Ruotsiin, mutta Ruotsi oli silloinkin hieman pelokas ja eikä ottanut vastaan, vaan käännettiin sitten Saksan puoleen, jolla oli oma kiinteistö tässä, koska ne oli sodassa
Venäjän kanssa, niin kaikki mikä vaan heikensi Venäjä, niin se on ollut heidän mielestään hyvä tietysti. Ja he ottivat mielellään suomalaisia vastaan sinne koulutukseen ensiksi partiolaisina. Niillä oli semmoinen pukukin, oli tämmöinen Pfadfinder. Pfadfinder on niin kuin partiolaisina. Mutta nämä ei ollut pelkästään partiolaisia. Se Pfadfinder tarkoittaa myös polun löytäjä tai näyttäjä. Ja tämä Pfadfinderista tulikin sitten tämmöisen polun näyttäjille muille. Tämä ensimmäinen porukka oli pääasiassa ylioppilaita, tai hyvin suuret osat ainakin ylioppilaita, ja sillä tavalla kielitaitoisia ja pystyivät sitten omaksumaan saksankielisen koulutuksen, ja siellä Suomessa osattu tietenkään saksassa mitään kouluttaa. Ja kun he sitten olivat tämän oppineet, niin sitten sen jälkeen voitiin lähettää sitten lisää. Ja päätettiinkin, että se nostetaan se ihan pataljoonan tasolle se joukko. Ja nämä sinne aikaisemmin menneet ylioppilaat, niin he sitten opettivat näitä myöhemmin tulleita. Kaikkiaan sinne meni reilut, tai kaikkiaan siellä Pohjois-Saksassa Rokstedin leirillä, josta heillä tuolla ehkä kuvaakin tuolla alhaalla, niin siellä kävi noin 1800 suomalaista. Mutta osa heistä oli kuitenkin sinne internoituja merimiehiä, jotka Saksaa oli internoinut, jotka olivat siellä vasten tahtoaan. Ja sitten oli semmoisia, jotka fyysisiltä henkisiltä ominaisuuksiltaan ei oikein siihen soveltunut tai kestänyt sitä, tai sitten semmoisia, jotka tykkäsivät, että tämä ei ole mun juttu, kun heitä siellä koulutettiin. Niin, että loppujen lopuksi sitten vapaussotaan tuli runsaat 1200 osallistui jääkäriä, että se oli se tulos sitten itse siinä itsenäistymistaistelussa. Mutta kun on niin kuin kovin leimattu oikeistolaisista tai jengiä, niin kuitenkin ylivoimaisesti suurin ryhmä siinä oli työläiset, jotka sinne lähti. Että tämä jako, niin kuin tämmöinen punainen valkoinen jako, niin se tapahtui vasta siis syksyllä 17. Mä muistan, että Suomussalmalla aikoinaan pidin ihan puhutaan sinne puheen, niin siellä ne viet pääsiäisenä. Ne vietti siellä semmoista pääsiäistä, jossa sen muistoksi, että vuonna 17 pääsiäisenä siellä oli 2000 ihmistä kokoontunut, jossa oli sekä työväenliikkeen että porvarien edustajia. Taisi olla, että työväenliikkeen mies oli puheenjohtaja ja pastori oli kirjuri siinä kokouksessa. Ja ne lähetti sieltä sanomaan sitten senaatille, että nyt Suomen pitää itsenäistyä. Ne vaativat. Niin yhdessä siis. Tämä jako tapahtui vasta sitten tosiaan oikeastaan sen seurauksena, että työväenliikke radikalisoitui ottikin niin kuin tämän vallankumouksen jälkeen niin päätavoitteeksi. Ja tämä oli tietysti myös näille jääkäreille aikamoinen niin kuin yllätys. Mä ajattelin nyt näyttää seuraavasta joitakin kuvia tästä tässä on tuolla alhaalla parempi kuva vielä näistä reiteistä, mistä siis mentiin. Mistä mentiin niin kuin tuli vai? Joo, tuossa se on, joo siis. Tästähän mentiin niin kuin yli tästä ja sitten täällä oli tämä pääreitti alunpitäen. Ja siinä etappimiehinä täällä oli myöhemmät lääkärikenraalit tämmöiset kuin Sihvo, Talvela ja Vihma. Niin ne värväsi maaseudulta ihmisiä lähtemään täällä. Siinä lähtikin niin, että se kasvoi tämä pataljoona sitten yli 1000 mieliseksi jo 16.
Joo, no niin, nyt sitten, nyt tämä on aina tämä tekniikka on vähän tämmöistä. Mä olen joskus kuullut siitä, joo. Tässä on tuota yksi itäpireitti, se on siis silta tuolla Kemissä, jota pitkin aika paljon mentiin. Ja tässä tuota, ensin koulutettiin Lokstedtissa ja tuota, partioasussa, kunnes sitten tämä jääkäripatriona piiro muodostettiin. Ja se lähetettiin sitten tuota rintamalle. Tuosta se piti painaa. Tuota, tuossa ne on menossa junaan. Ja tuota, siinä näiden mukana oli, kun mun pihasta piti puhua, niin tämä lyhyempi mies niin on tuota, mun isäni tuossa, niin 17-vuotiaana. Teko 17-20. Tarkoitan, kun mä laskan taas yhdessä, niin 22-vuotiaana tuolla. No sitten tuota, ne joutui siellä sitten sotaan. Tää on tuota Dumben alueelta, missä tuota mun isäni niin suoritti yhdessä tämän Karoliinin kanssa, joka tuolla mainittiin, niin vahvin sieppauksen. Se oli semmoinen tilanne, että siinä oli siis tämmöinen juoksulauta, venäläiset olisivat vastasivat tällä puolella, ja johto halusi tietää, että mitä siellä oikein puhutaan toisella puolella. Ja tapantiin tämmöinen partio, jossa sitten tämä Karoliin ja mun isäni on tehty sieparattamangin, ja siinä oli mukana sitten niin tuota, varmistamassa oli pioneerit sivuilla ja tuota, leikkurit he tuota, pimeässä tuota, hiipivät sinne ulkovarustukseen, missä oli piikkilanka, tekivät siihen aukot ja sitten sen jälkeen nämä pioneerit heitti sinne hautaan niin noita käsikranaatteja. Karoliina mun isäryntä sitten sinne perään ottaakseen vangin. Niin tuota, siellä oli sitten venäläinen, joka ensin oli vähän hölmistynyt, mutta sitten rupesi ampumaan, niin ne ampuivat sen. Sitten sieltä, kun se hälytti, niin tuli seuraava venäläinen, niin mun isä, joka oli ollut Pietarissa Nobelin tehtaalla töissä ja vähän rautateilläkin, niin osasi venäjää, niin hän huusi sitten rukiveen. Niin, tämä oli ilmeisesti kielitaidoton, kun se nosti vaan asettaan. Niin ne ampui senkin. Mutta sitten kolmas äijä oli semmoinen, että se osasi jo kieliä. Se nosti tätä, ja sen ne sai sitten pois sieltä. Mutta siinä oli semmoinenkin yksi kohta, että se tämä Karoliin yritti ampua sitä toista, niin sen tuli pistooliin tämmöinen virhesyöttö, se ei onnistunut. Ja tämä nosti jo pyssyä ja Karoliin sanoi jälkeenpäin, että hän oli varmaan, että nythän ne viimeinen hetkensä on tullut. Mutta mun isä sitten, sen pistooli toimi ja hän ehti ampua sen ja tällä tavalla ne pääsi pois sen. Mutta ehkä tästä ja jostain muista tämmöisistä johtuen, niin sitten kun näistä kaikista jääkäreistä tehtiin sitten arvio, jossa monessa oli useampikin lauseita, kerrottiin mitä se oli tehnyt ja niin poispäin. Mun isästä oli hirveän lyhyt, se oli pirun rohkea mies. Mä ajattelin, että olisinpa mä tullut lisäänyt vähän, eikä ole tämmöinen pelurin raukka, niin nyt on. Ja sitten tätä talvisotaakin saatiin harjoitella, mutta helmikuuta 17 lähtien oltiin reservissä rintaman takana. Tuolla takaosassa aina sitten niin Suomeen paluun asti. Mutta tuota, tämä jääkäripataljona oli hyvin monipuolinen koulutukselta ja se oli erittäin tärkeä asia siis ajatellen meidän perintöä siitä ja se, että miten niitä voitiin käyttää sitten itsenäisyyssodassa. Siihen kuuluu tämmöisten jääkärikomppanioiden lisäksi konekiväärikomppania, pioneerikomppania ja tykistöpatteri. Pataljoona oli saanut tämän tulikasteen Saksan itärintamalla ja tuossa palveli siellä Baltiassa. Ja rintamapalvelun jälkeen pataljoona järjestettiin erikoiskoulutusta, joka kattoi kaikki vapaussodan sitten mitä tarvittavat taidot. Perusteellisen räjähdyskoulutuksen sai runsaat 100 jääkäriä. Samoin 100 jääkärien viestikoulutuksen tykistökoulutus järjestettiin patterimiehille
ja jalkaväelle iskuosaston harjoituksia. Mutta ehkä kaikkein tärkeintä vapaussodan tulevien tehtävien kannalta oli se, että järjestettiin aliupseerikurssi kaikille miehistölle, jotka eivät näihin muihin, jossa heitä opetettiin johtamaan ryhmää ja joukkuetta, mutta sen lisäksi myös kouluttaa. Tämän ansiosta heidät voitiin sitten sijoittaa suoraan pienryhmien ja tämmöisten niin kuin johtotehtäviin sodassa palattua tänne Suomeen. Huomattava osa jääkäreistä suoritti tällaisia erityistehtäviä. Puhuttiin jo tuosta värväyshommasta. Ja heidän joukossaan myöskin mun isäni, hän sai keväällä 17, niin saksalaisen tehtävän mennä Ruotsiin valmistelemaan siltojen räjäytystä Suomen ja Venäjän välisillä vesistöillä, koska hän tunsi ne aika hyvin oltuaan siellä hänen isänsä oli tämmöinen konepuuseppa veturin varastolla ja mun isä sitten kesäharjoittelijana niin ajeli näillä siis lämmittäjillä tai junasemmoilla näitä julia, niin hän tiesi, niin hänet lähetettiin sitten sinne funtsimaan tätä ja laskemaan, että millaisia panoksia tarvittaisiin mihinkin siltaan. Siltapiirrokset oli saksalaisilla mukana ja hänen meni, siellä oli semmoinen Eversti Max Montan siellä Tukholmassa, joka valmisteli tätä Suomen vapautumista tai sotaa, ei hänen suunnitelmia sitten orjattu, mutta hän teki näitä suunnitelmia, niin isä lähettiin sinne, niin hän sai passiikin sitten nimellä Valdemar Heglin, ei Valdemar Heglin, vaan Heglin, tietysti siis ihan virallisen näköinen saksalaisten viranomaisten tekemä väärennetty passi, tai sillä tavalla väärä passi, ja sillä hän matkusti sinne, ja hän oli siellä kaikkia kolmisen viikkoa, niin silloin alussa hän asui sitten jo matkustajakodissa, mutta sitten rupesi rahat loppumaan, niin hän siirtyi sitten alivuokralaiseksi yhden ruotsalaisen rouvan yläkertaan, yhden huoneen siellä, se oli halvempaa, ja hän meni sinne, ja sitten kun hän oli ulkona jossain, niin tämä rouva oli tietysti niin kuin ymmärrettävä, niin hyvin utelias, että mikähän ukko enää poika hänellä oikein tämä on nyt, ja meni tutkii sen papereita ja löysi sieltä kaikki nämä sillan räjäytys ja tämmöiset, että kutsui poliisin paikalle. Hän pidätettiin ja hän joutui Ruotsin vankilaan, mutta sitten jollakin konstilla hänet sitten kuitenkin saksalaisesta sai sitten niin kuin vapautettua, ja kun hän tuli sitten takaisin Saksaan, niin hänet kutsuttiin Berliiniin, ja hän näytti, että hän paremmin saa kovat haukkumiset huonosti hoidetusta tiedotustehtävästä, ja sinut tarvitsisi jäädä kiinni. Mutta päinvastoin, hän sanoi, että olisiko hän valmis johtamaan komennuskuntaa Suomeen, joka lähti sinne sukellusveneellä. Ja veisi nämä räjäytysaineet, kun ei siinä mahtunut, kun olisi 3 tonnia sitä räjäytysaineita siihen sukellusveneeseen, että se pystyisi ajamaankin jonnekin. Meni sinne ja valmisteli näiden siltojen räjäytystä, mitä hän oli kovasti suunnitellut. Tein niitä laskelmia. Ja hän sanoi, että joo, kyllä se käy, että ketä hän saa mukaan. Hän sanoi, että saat valita ketä haluat. Ja hän meni sitten ja valitsi sitten ne muita, jotka oli käynyt sen räjäytyskurssin. Ja sai tämmöisen 8 hengen poppoon. Ja sitten heitä vähän sitten valmennettiin tähän, mutta sen jälkeen sitten niin he ajoi pimeässä johonkin satamaan, jota vissiin Danskiin muistaakseni, ja siellä oli tämmöinen sukellusvene, ja sitten he sinne vaan. Se lastattiin ensin ne räjäytysaineet ja vähän pyssyä ja kaikennäköisesti sinne, ja niin sitten. Sitten sinne uppoutuvat.
taas sanoi, että se ei ole hyvä. Toi on se, toi on nyt kuitenkin, mä en muista mitään tykistöä, niin hyvä tykistöä. Niin tässä on se sukellusvene, Uusen 57. Tästä sitten yksi jääkärikirjoitani tämmöinen tuoppu kirjoitti kirjankin oikein, että Uusen 57. Suomeen tästä huijatuksesta. Ne lähti ensin sinne Itämerelle ja kokeili, että voiko täällä mennä niin syvälle. Se ei ollut niin syvällä ollut koskaan jossain 60 metrissä kuitenkin. Ja juu, ne säilyi hengissä siinä. Ja sitten ne jatko aika tavalla niin kuin pintaa pitkin Itämertä ja tuli tuohon Suomenlahden suulle, jossa ne tiesi sitten, että on näitä erilaisia kyllä venäläisiä verkkoja ja kaikennäköistä miinoja ja muuta. Ja sitten, mutta siinä oli pakko sitten lähteä sukeltamaan ja ne ensimmäisestä sulusta ne pääsi läpi, joka oli siinä Angoniemen kohdalla. Mutta sitten toiseen sultuun, kun ne tuli, niin kukas kokka törmäsi siihen verkkoon. Joka venäläistä oli verkkotänyt siihen. Ja tämä kapteeni, joka oli tämmöinen nuori mies kanssa, niin hän otti pani pakin päälle, että hän irtautuu sitten. Kukaan ei se lähtenytkään irti. Se oli kiinni siinä. Se oli aika tiukka paikka sitten, koska siinä oli sitten happi koko puun. Jolla aika ikävä olla siellä pitkän päälle. Niin tämä keksi tämä kapteeni sitten semmoisen, että hän komensi kaikki miehet keulaan. Niin paljon tavaroita tulikin, jolloin niin kuin perä nousi ylös. Ja sitten se pani pakin päälle, niin puk, se lähti kuin korkki pintaan. Tää menee. Niin ne selvisi siitä. Ja sen jälkeen ne uskaltanut enää sukeltaa, että ne meni sitten pintaliinossa. Niin MR-pää oli semmoinen Hamshaanin niin pieni saari tuossa Loviisan edustalla, missä sitten niin ei tarvinnut mennä sinne, vaan sieltä tuli veneet vastaan ja ne jakautui sitten kolmeen osaan. Kaksi tuli mun isän kanssa, kaksi tuli Enna Vihman kanssa, joka oli niin varajohtaja siinä, ja kaksi lähti sitten Ervaarin kanssa muuten viestihommiin. Ne rantautui sitten, kuka minne, kun mun isä porukka sinne lähemmäs Porvoota, ja ne selvisi sieltä hyvin. Mutta Enna Vihman porukkaa, niin siinä mennäisi käydä huonosti, että punakaartti Kotkassa oli saanut vihjaa, että tänne jotain ihmeellisiä hiippareita tullut yhteen saareen sinne Loviisan ja Kotkan välillä. Ja ne lähti sinne ison komennuskunnan pidättämään näitä kolmea. Nämä huomasivat, että ei he sille mahda yhtään mitään. Yritti kyllä mennä piiloon ja niin poispäin, mutta ne sitten joutuivat antautumaan. Ne vietiin Kotkaan ja siellä sitten tämmöinen tuomioistuin kutsuttiin äkkiä kokoon ja totesi, että nämä olivat varmaan jotain maanpettureita ja aseistettuja ja muuta, että ne pitää telottaa. Mutta sattui niin, että sen punakaartin johtajana oli semmoinen Eero Haapalainen, josta myöhemmin tuli koko punaisen puolen komentaja. Ja hän oli käynyt samaa koulua kuin Einar Vihma Kouvolassa. Tästä huomaatte, miten tärkeää on, mitä koulua käy. Hän nimittäin salakuljetti ne pois sieltä vankilasta. Pisti ne Kouvolan junaan ja Viipurin lähtemään ja antoi ne vielä pyssyn mukaan, että jos huonosti käy. Ne, sillä tavalla ne pääsi huikeuttamaan. Ei olisi tullut Mannerheim Pristin Italia siitäkään Vihmasta, jos ei olisi ollut punakaartissa koulukaveri. Mutta ei tämä ihan helppoa, että ei. Mä siirryin sitten tähän mun isään taas, mitä se oikein puhuisi. No hän jatkoi sieltä sitten Viipuriin ja onnistui saamaan sen Reynosvänen lastin mukaansa. Siellä oli ollut väärät merkit, mutta hän oli siellä joku tuttu puuseppä, joka aloittoi uudet laatikot ja kirjoitti päälle, että koneen osia. Ja sillä tavalla ne laatikot sitten läpäsi ja tuli sinne. Kun hän tuli sitten Viipuriin, niin siellä oli suojeluskunta. Siellä oli kyllä johtaja, mutta se oli semmoinen, joka ei
ei oikein nauttinut luottamusta eikä oikein sanonut mitä aikaisemmin, niin muistasta tuli sitten se Viipurin suurkunnan todellinen päällikkö. Ja tässä yhteydessä hän sitten aloitti, karjalaisten mielestä, aloitti vapaussodan siis. Ja sanoi, että ei se missään Pohjanmaalla alkaa. Se alkoi 21. päivä Karjalassa, kun siellä oli semmoinen innokas kaveri kuin Puhakka, Niilo Puhakka, joka hoisi näitä suhteita maakuntaan, ja hän sanoi, että nyt on aika riisua nämä venäläiset aseista, että hän kutsuu maakunnan miehet tänne. Ja hän kutsui maakunnan, niitä piti tulla 3000, mutta ei niitä tullutkaan kuin 600 sitten. Ja venäläisiä oli kuitenkin 10 000. Sitten kun ne tunsi sitä, niin huomasi, että ehkä tämä oli pikkasen ylimitoitettu tehtävä. Ja venäläiset rupesi jahtaa niitä tietysti, jos on munakantit. Niin ne limpsi veke sieltä sitten Venäjän saareen ja hiitti sinne. Ja sieltä sitten siirtyi Andreaan ja perusti Karjalan rintaman sinne. Ja mun isä palasi kuitenkin, se johti sen kyllä Venäjän saareen, mutta sitten hän tuli takaisin vielä Viipuriin katsomaan. Kun hän kaveri siellä katsoi, minä hän olikin menossa. Hänen isänsä ja äitinsä asui siellä, sen takia hän käytti eri nimeäkin, jotta ne ei joutuisi vaikeuksiin tässä. Niin kaveri siellä, niin tuli tämmöinen katupartio, joka jahtaa häntä. Ja tuli hänen perässä, niin hän meni kaveri hyvin äkkiä kulman ympäri. Ja heitti ne 2 pistoolia, mitä sillä oli, niin sinne piiloi jonkun kuskan alle ja jatkoi sitten eteenpäin ja soitti nyt mä olen luottanut kenen, mutta siis kuitenkin yhden tuttavansa ovea. Ja kun mä sain hänet kiinni, tämä partio, niin hän sanoi, että joo, että hän on menossa tänne 9. Se avasi se tuttava, sitten se uuu, tervetuloa, ja se pääsi sillä tavalla sisään. Ja sieltä hän jatkoi sitten Andreaa, jossa hänestä tuli sitten johtaja Mannerheim nimitti hänet, milloin se nyt alkoi taas, oli tammisunnuntaina 28. päivä jo Pohjanmaalla tämä aseista riitto, niin Mannerheim nimitti mun isän sitten Karjalan rintaman komentajaksi. Ja mun isä ei uskonut sitä, mä en ollut kuullut mistään Mannerheimista, se oli ihan kummallinen nimi. Mutta sitten tuli sähkeitä vielä, niin tuli vielä varmistus siihen. Ja silloin mun isä tykkäsi, että ei. Hän on liian nuori tähän. Tämä on 24, että lähettäkää nyt joku kokemus. Sitten kuluu viikko, niin lähetti tuon sihvot, joka oli 4 vuotta häntä vanhempi. Ja tässä on hirveän paljon vanhempi ollut sekä, josta sitten tuli niin komitea, kun isä tästä esikuntapäivä. Niin tämä on Arno Kariman maalaus mun isästä. Tuossa lukeekin, että rouva kenraali ja A.N. Herrunille kunnioitetaan Arno Karimo. Mulla on tämä kotona, siis oikeana maalauksena. Ja mutta Karimo teki tämän valokuvan perusteella. Ja hän ajatteli, että varmaan tuo mun isä on tuommoinen arjalainen sinisilmäinen, niin silloin pannut sinne siniset silmät. Todellisuushan on kyllä ruskea siinä. Tuommoinen vaikeus on, jos ei sulla ole elävää kaveria, joka maalaa. No tässä on sitten sieltä Karjalan rintamalta niin kuva, jossa tuossa on sihvo. Ja sihvo ja mun isäni on sihvo. Esikuntapäällikkö ja tässä onkin muuten rautatievaunussa, joka se lukeekin tuo teksti. Jääkäri luuta, tivee Hellun. Kyllä se oli nopeata se sen yleneminen. Se ylennettiin tammikuussa kapteeniksi ja maaliskuussa majuriksi ja toukokuussa evestökunnaksi. Kyllä mulla kesti aika paljon kauan. No tässä pääjoukkohan saapui sitten Vaasaan. Noin 100 tuli etukäteen ja nämä tuli sitten. Ja tässä on paraati siellä Vaasassa. Tässä on sitten vastaavasti Helsingissä. Niin toi
Mannerheim halusi pelkästään, että saksalaiset ottaa pian kunnioon tästä Suomen itsenäistymisestä, niin hän halusi järjestää äkkiä voitonparaatin ennen kuin ne järjestäytyivät ne saksalaiset tarpeen kovin paljon 16. toukokuuta. Niin tämä on aika jännä tässä, tämä Mannerheim on tässä etu, ja seuraavana siinä on Hägglund, Sihvo ja se Puhakka, joka aloitti sen kahinnan siellä Karjalassa. Ja tästä Uusi Suomi, kun kirjoitti tästä, niin ne kirjoitti enemmän tuosta Sihvosta. Ja kuulemma Mannerheim oli aika pahoillaan tästä ja piti vähän tätä Sihvoa semmoisena niin kilpailijana. Sihvolla oli kaksi kertaa pohjalaisen nimenomaan tarjoilu ylipäällikkyyttä. Siis jo, oliko se helmikuussa joku delegaatio kävi Antreassa ja sitten tämän paraatin jälkeen niin hänelle, koska Sihvo oli, kuulosti niin kuin ihan ainoalta suomalaiselta. Kun Mannerheim vielä siihen aikaan mun mielestä, mitä se mun mielestä, se ei tuntunut sille vielä oikein istuvalta tähän. Niin se piti vähän sitä semmoisena niin kilpailijana ja mä luulen, että Sihvokin piti itseensä vähän Mannerheimin kilpailijana, että se vähän niin kuin funtsi pitkään ennen kuin se sanoi niille delegaatioille, jotka tuli pyytää sitä ylipäälliköksi, että ei hän otakaan sitä vastaan. Tässä alakuvassa on mun isä laskee Seppeltä, niin sinne Hampshireen niiden menehtyneen muistomerkille. Nimittäin se sukellusvene, kun lähti takaisin, se koskaan palo. Vieläkään tietysti, missä se on. Jonnekin se upposi tuonne Suomenlahteen ja kaikki kuoli. Ei se ihan, No sitten mä palaan vielä vähän tähän sotaan kohta toi pääjoukko saapui siis Vaasaan, niin kuin mä puhunut, kun sanoinkin jo. Ja kyllä mä oon oikeastaan tuolla takaisin, että tää voitonparaatio on parempi tähän. Niin nämä aiemmin tulleet, jotka oli tullut ennen tätä pääjoukkoa, ne oli hajautunut joku satakunta lääkäriä kaikkiaan ympäri maata kouluttamistehtäviin, erilaisiin suojeluskuntiin. Mutta pääjoukosta saatiin sitten kouluttajat, johtajat asevelvollisista perustettuihin jääkärirykmentteihin, mikä sitten oli, että jääkäreiden merkitys tälle sodan lopputulos. Ainakin se oli huomattava, ehkä jopa ratkaiseva. Ero punaisiin nimittäin oli merkittävä. Venäläisiä kapinallisia lukuun ottamatta punaisilta puuttu täysin sotilaskoulutus. Johtoa leimasi paremminkin tämmöinen tunteen palo kuin asiantuntijuus. Miesvahvuuden osalta punaiset eivät juuri jääneet jälkeen valkoisista, joita venäläiset mukaan, joita oli kymmeniä tuhansia kuitenkin, ne menivät lukumäärässä edelleen. Jääkärit kallistivat vaan valkoisten puolelle. Ilman heitä punaiset olisivat hyvinkin saattaneet voimaa. Ja silloin Suomen itsenäisyys olisi jäänyt lyhytaikaiseksi. Palaan vielä tähän kysymykseen, mitä varten. Tärkeä ratkaisu oli täällä Tampereella, hyvin tiedätte. Sitten oli seuraavana Helsinki ja Viipuri. Oli tärkeitä kohtia tässä, kunnes sitten voitonparaatio voitiin pitää toukokuussa. Sen jälkeen alkoi sitten voimakas saksalaissuuntaus Suomessa. Ja täällä oli se von der Goltzin divisioona. Ja puolustusministeriksi tuli semmoinen herra Tesnev, jota Mannerheim innosi syvästi. Tämä Tesnev oli ollut Venäjän armeijassa, Evestiluunnan. Ja joutui vangiksi ja hyppäsi saksalaisten puolelle. Ja hänestä tuli sitten tämän von der Goltzin yhteysupseeri, ja kun oli tämä saksalaispanos, hän tehtiin puolustusministeri, ja kun Mannerheim oli luovuttanut tämän ylipäällikkyyden
niin pois, niin hänestä tehtiin sitten myös vielä ylipäällikkö kaiken lisäksi tästä TESRFistä. Ja tämä kaikki yhteensä johti siihen, että Mannerheim sitten erosi. Ja pääesikuntaan tuli muistaakseni 86 saksalaista upseeria, niin kuin sanomaan, miten tämä pitää järjestää, tämä Suomen puolustus ja niin edelleen. Kyllä me oltiin hyvin lähellä niin kuin liukumassa Saksan satelliitiksi, ei siitä nyt mihinkään pääse, että näin oli. Mutta sitten onneksi kävi niin, että tämä valittu kuningas ei sitten koskaan tullutkaan ja suhteet katsottiin siihen ja Mannerheim tuli takaisin sitten valtionhoitajan. No sitten tämän jälkeen sitten, niin kun hän tuli takaisin niin hän oli niin kuin omalla tavallaan hyvin läheinen, siis niin Venäjä oli yli, hän oli 30 vuotta palvelut siellä. Ja hänestä oli, hän ei ollut Antti Venäläinen, hän oli Antti Kommunisti ja hän on halunnut vapauttaa nyt kun tämän Suomen jatkeisi myös tämä Pietarin, missä hän oli paljon ollut. Mutta ei saanut sitten kuitenkaan ihmisiä mukaan, mutta hän oli innostunut kuitenkin näistä, sai kuitenkin tämmöisiä heimosotuja aikaiseksi, että lähetettiin tuommoisia vapaaehtoisia asejoukkoja, tässä on niistä kuva, tuonne rajan toiselle puolelle, ja niin kuin näkyy, niin ne meni aika pitkälle siis täällä Valinan pellolle ja tuolla Petroskoihin asti ja sillä tavalla niin nämä nuolet. Ja Mannerheim pyysi mun isäni johtamaan. Isä sanoi, että onko tämä Suomen valtion retki. Mannerheim sanoi, että ei, että se on tämmöinen ihan vapaaehtoinen, että ei olisi valtio ollenkaan sutkeutunut. Mun isä sanoi sitten, että silloin se ei kyllä onnistu, että ei hän lähde siihen. Ja sitten kun nämä joutu, kaikki tulee takaisin häntä koipiemeliä, siellä oli Talvella ja Sihvo, jotka johteli näitä. Niin se sen takia onnistunut, että on paikalliset asukkaat ei halunnutkaan tulla vapautetuksi. Se oli niin kuin semmoinen yllätys. Mannerheim sanoi mun isän, että Evestuna on kyllä hyvä vaikutus. Evestunhaaren finnees. Joo. No sitten jääkärit johtivat vapaussodassa pataljoonia ja komppanioita. Paria poikkeusta lukuun ottamatta ylemmät komentajat olivat Venäjällä palveleita upseereita, jotka olivat asettuneet Suomeen eläkkeelle tai tulleet tänne vallankumousta pakoon. Sodan jälkeen he miehittivät tärkeimmät nuoret armeijan ja johtopaikat. Heitä ylennettiin Tiuhaan niin, että itsenäisen Suomen kenraalikunnassa on ollut enemmän venäjälähtöisiä kenraaleita kuin jääkäreitä. Niitä tehtiin suunnilleen kaikista, josta vaan kyettiin kenraaleja. Sitten kun niitä jouduttiin erottamaan, niin sitten niitä ylennettiin vielä niin kuin varmuuden vuoksi, niin kuin anteeksi pyytää vähän tavallaan. No jääkärit ei näitä, niin kuin he sanoivat, ryssänupseereita arvostaneet. Ne olikin ihan niin kuin eri maailmasta kuin jääkärit. Ne oli jääkäreiden mieltä tämmöisiä korskeita aristokraatteja, joille sotamiehet olivat lähinnä tykkiluokkaa. Jääkärit taas tulivat kansan syvistä riveistä ja olivat ansainneet kannuksensa kanssaihmisiä johtamalla. Venäjällä sotilaat tulivat pääosin aiemmista maorista tai niiden jälkeläisistä, joita sai vapaasti simpun. Suomessa suurin osa asevalvoista oli itsenäisiä talonpoikia, jotka eivät ole tottuneet herroja poikkoilemaan. Jääkärit eivät kovin kauan jaksaneet sulattaa kaiken kehityksen jarruna pitämiään Venäjältä tulleita kenraaleja. Isän johdolla he savustivat nämä ulos armeijasta vuonna 1925. Mun isä oli semmoinen tuplahomma silloin. Hän oli yhtä aikaa puolustusministeriön kansliapäällikkö ja upseeriliiton puheenjohtaja. Ja kun hän otti tämän ajakseen, niin hän vaati siitä muistioita, jotta sitten upseeriliitto hyväksyi. Uhkasivat sitten joukkoerolla
jos ei näitä niin sanottuja ryssäluksereita potkita pois. Mannerheimman ei ollut sitä, Mannerheimman ei hyväksy. Wetzel oli toinen, jonka ne hyväksy, mutta melkein kaikki muut niin en ole mielestä pois. Ja kun ei sitten hallitus suostunut tähän, niin tai presidentti Relander taas olla, joo, Relander ei tätä sillä tavalla sitä nähnyt, niin nämä teki tosiaan 90% koko upseerikunnasta, siis ei vain jääkärit, vaan kaikki muutkin upseerit, paitsi ne, jotka oli näitä Venäjän upseereita, jotka pitikin putkia pois, niin jätti eroa upseerit. Ja silloin niin kuin sitten presidentti taipui ja lähetettiin yli laidan suunnilleen kaikki, paitsi puolustusvoimain komentaja, joka hänet lähetettiin ulkomaille vuoden komennukselle. Kunnon taskurahan mukanaan tietysti, ettei hän siellä ulkomailla voi ihan olla. Ja tämä tuntui niin kuin menevän, mutta sitten kun tämä palasi takaisin, niin se meni vaan entiselle paikalleen tämä kaveri. Ja siinä sitten syntyi kaiken maailman intriigejä. Ja mun isä sitten jotenkin, niin hän oli vähän niin kuin loppuun palannut, hän oli jo 30 täyttänyt sen, mitä hän siirtyi suojeluskuntiin, Helsingin suojeluskuntiin kanssa siitä pikkasen, siis maaliskuussa, kun sitten huhtikuussa tämä erotettiin, tämä puolustusvoiman komentaja, joka tilalle tuli sitten siivoon. Sitten se niin kuin laukesi, mutta kyllä tämä aika kova kapina on ylivoimaisesti suurin saavutus, mitä tuo upseeriliitto on koskaan saanut aikaisemmin. Oli tämä. Minä vuonna se oli? 25. Tässä upseeriliiton historia ilmeisesti joitakin vuosia sitten. Eikä tämä oli vain niin kuin sivuutettu jollain lailla. Siis niin kuin on ohimenevä tapahtuma tämä tällainen, mutta kuitenkin on aivan niin kuin, en tiedä kuka onneton historioitsija siellä on ollut, joka ei ole niin kuin ymmärtänyt sen merkitystä. Kun mä palaan tästä vielä, että mikä tämän jääkäriliikkeen pelintö on, niin tulee vielä esille tämä, että mikä tämä olisi ollut tämä meidän armeija, jos sitä olisi nämä Venäjällä koulutettuissa. Paljonko niitä oli erotettu? Niin kuin sanottu, niitä oli 50, ei kun mä sanon sitä summaa, mutta niitä oli 59, 51 kun jääkärit on 49, siis 51 generaalia ainakin nämä ei otettiin kaikki. Niin pelkästään generaalia? Ei kyllä, se oli siinä, mutta kun niitä yllätettiin niin hirveästi, siis siellä oli kaiken maailman maailmaa, että se ei ole mäkin mitään. Maailmassa on mielestä on mitään, mutta ne oli tämmöisiä hyvin hienoja, ponnut suuria niin poikkaan. No niin, tällä oli suuri vaikutus Suomen sotilaallisen rakenteeseen, henkeen ja käyttöön. Puolustussuunnittelu pääsi nyt todella vauhtiin. Ensimmäisenä uusittiin liikekannallepanojärjestelmä. Venäläisten peruna oli valolla niin sanottu kaaderijärjestelmä, jossa olemassa olevia joukko-osastoja täydennetään kutsunnoilla tai reserviläisillä. Jääkärijevosti Leonard Grandel ehdotti asuinpaikkakuntakohtaista joukon perustamista samalla tavalla kuin suojeluskunnissa. Pääosa sodanajan joukoista perustettaisiin reserviläisistä, rauhanajan joukot suojaisivat perustamiseen ja tehtävään ryhmittämiseen. Tähän järjestelyyn siirryttiin yleisöskunnan päälliköksi nimitetty jääkäri kenraali Enna Tössinjohnolla vuonna 1934. No sitten olihan siinä vähän tämmöistä, että oli tämä Lapuan liike ja Mantsalan kapina. Se oli aika jännä, siis oli tämä valennus, joka oli tullut yleisesikunnan päälliköksi erittäin nuorena ja hyvänä, niin hän innostui niin tästä Lapua-liikkeestä, että hänestä tuli sen pääsihteeri ja hän johdatti sitten tämmöisen Mäntsälän kapinan 32, joka sitten aika paljon sihvo joutui sitten puolustusvoimain komentajana katsomaan perään, että se ei siitä levinnyt. Mutta oli kuitenkin paljon, oli huomattavasti sitten kuitenkin semmoisiakin usseereja, jotka sympatisoivat tämän kanssa,
puolueen kanssa, mutta ne oli kuitenkin vähemmistöllä. Ja armeija pysyi uskollisena esivallalle silloin, niin kuin pitää tietysti. Ja eikä meille tullut diktatuuria niin kuin monessa muussa Euroopan maassa. No sitten mä siirryn tästä tuohon talvisotaan. Noi saksalaiset ja venäläiset neuvotteli yhdessä tämän elokuussa 1939 tämmöisen Ribbentrop-sopimuksen nimellä kuuluvan sopimuksen, jossa jaettiin niin kuin nämä intressipiirit ja Puola jaettiin kahtia ja Baltia ja Suomen maat sitten, ja niin kuin Venäjälle, että tehkää mitä lystäätte niiden kanssa. Ja näähän yritti sitten ensin saada niin kuin neuvottelemalla Suomesta tukikohdat, niin kuin se oli ottanut Baltiassa. Ja tästähän joskus vielä niin kuin jotkut hoopat rupeavat väittämään, että jos me olisi oltu järkeviä, niin olisi toimittu, annettu periksi ja annettu venäläisille näitä erilaisia tukikohtia. Mutta mites kävi siellä Baltiassa? Ja kun ne saivat ne tukikohdat, niin ne vei sinne niin paljon joukkoja, että ne miehitti koko maan. Miksei samaan? Ne olisi tehnyt täällä tietysti. Vaan tässä ruvettiinkin sitten vastarintaa. Tässä on nämä venäläisten hyökkäysmuodit, jotka yllätti kyllä, siis kuviteltiin, että se on pääasiassa tuossa Kannakselta, kun ne tulee. Mutta niitä tuli melkein yhtä paljon tuolta Laatokan pohjoispuolelta ja sitten pohjoisessa ihan pohjoista oli tarkoitus katkaista toi Suomi tuolta Oulu-Tornion tasolta. Siellä oli näissä hyökkäysohjeissakin oli, että sitten ei saa Ruotsin puolelle mennä, että pysähty mennä. Ja soittokunnat oli mukana heti siinä kärjen takana tässä tätä voitonparatia varten tuolla Helsingissä. Näin ne kuvitteli, että se on niin kuin näin helppoa tämä homma. Osittain se johtui siitä, että Stalinin niin kuin, siis nämä suomalaiset punaiset, jotka antoi väärän kuvan Stalinille, ettei täällä mitään, että kansa nousee kapinaa heti, kun vaan tulee tämmöinen avustushetki, kun tämä rajan myy. Niin että siitä se vähän johtuu. Kun katsotaan tämä talvisotaa, niin mikä on jääkäreiden panos siinä, niin siinä oli 730 jääkäriä oli sotilastehtävissä, 14 niistä oli kenraalia, 58 evestistä oli 40 jääkäreitä ja loput oli sitten ihan aliupseerista evestiluutnantti tasolla komentajia, että kaikki armeijakunnan divisioonan komentajat oli jääkäreitä. Kahta lukuun ottamatta kaikki rykmentin komentajat oli jääkäreitä ja pataljoona ja patteriston komentajista puolet oli jääkäreitä. Että kyllä jääkäreiden osuus oli hyvin keskeinen tässä. Tässä on sitten niin kuin mitä siellä mun isän johtamalla, hän johti tätä 4. armeijakuntaa tässä Laatokan pohjoispuolella ja siinä näkyy noi venäläiset päänuolet, mitä ne tuli päähyökkäytyy tästä. Se meni aika onnettomasti. Tässä on venäläistä sotakalustoa. Ne motitettiin sinne. Saatettiin ja motitettiin. Mun isä sanoi aina, että ei hänen tarkoituksensa ollut tehdä mitään monttia. Kun hän ajatteli, että kun ne saaretaan sinne, niin on nyt sen verran fiksuja, että ne ymmärtää luovuttaa. Kun ei ole mitään yhtä. Ei. Ne on kovia nämä venäläiset, koska ei ne ole mitään luovuttajia. Ne linnoittautui sinne ja söi ensin hevoset ja sitten koirat ja sitten vissiin vähän toisiakin. Ei mihinkään ole lähtenyt. Että siinä se vaati hirveästi sitten voimaa niin kuin niiden lähitaistelussa sitten ihan liitistä. Mutta aika hyvin tuli saalista. Tässä on nämä tärkeimpiä motteja niin pantu. Täällä on nämä Lemetin motit ja tässä oli sitten suuri motti, missä oli kokonainen divisioona.
tuo 18. divisioona oli jo nitistetty. Ja tuota, mun isä oli ehkä vähän optimisti ja oli sitä mieltä, että talvisota loppui vielä aikaisin. Just kun hän olisi saanut nitistettyä nämä. Mutta tuota, sehän ei katkenut täällä, vaan se katkesi Kannaksella. Ja täällä se oli kyllä. Tässä oli yksi detalji, on tämä Petäjänsaari täällä, joka oli toinen niin kuin pylväs tavallaan, mikä esti, että mutta niin pottiin ei saatu. Toinen oli Kollaa tuolla pohjoisempana. Niin siinä mun isä antoi sinne käskyn, että pidetään viimeiseen mieheen. Tietysti mitä, niin se tosiaan tapettiin viimeiseen mieheen. Ja kävin mun isälle kyllä, hän kirjoitti mun äidille, että hän ei tiedä, tekikö hän oikein ratkaisun, mutta hän ei voinut, tosta ei voinut niin kuin luopua, että jos tästä nämä luovutaan, niin silloin tämä motti laukee ja ne pääsee taas jatkamaan. Mutta se teki häneen niin kuin sillä tavalla hyvän henkisen vaikutuksen, mikä ilmeni sitten jatkosodassa. Tässä jatkosodan aattona niin mun isä ja Mannerheimo tuossa Häivis, joka oli tämän Karjalan armeijan komentaja, johon kuului siis paitsi tämä mun isän johtama 4. armeijakunta, niin se oli 7. armeijakunta silloin, ja, niin myös talvella johtama 6. armeijakunta, niin sitten semmoinen ryhmä Oinonen, niin siinä laitettiin sitten suunnitelma tähän hyökkäykseen, jossa oli eri vaihtoehtoja, jonka voitti tämä mun isän tekemä suunnitelma. Siinä oli muun muassa Airo tehnyt yhden suunnitelman ja kuka muukin, niin ne hylättiin, ja tämä suunnitelma perustui siihen, että painopiste sijoitetaan tänne pohjoiseen ja Jänisjärven pohjoispuolelle, ja täällä on niinku se enemmän semmoinen sitovampi hyökkäys tässä. Mutta niin se sitten kävi, että otettiin tämä mun isän suunnitelma, mutta annettiin talvelolle tämä painopistesuunta. Ja isälle tämä enemmän sivusuunta, mikä oli ehkä ihan hyvä ratkaisu, koska talvella oli tämmöinen sutena päälle kaveri. Sopi hyvin niin kuin tuohon. Kun mun isällä oli vähän tuon Petäjäsaaren jälkeen, niin hänellä oli tämmöinen periaate taas, että hiki säästää verta. Ja hän eteli niin kuin paljon rauhallisemmin. Mutta myöskin tappiot oli talvella 4-5 kertaa suuremmat kuin isällä. Mutta myöskin tuloksia tuli hyvin. Kuitenkin sitten niin, että meni, kun talvella meni tänne etelään, niin etelään sitten, niin sitten mun isä jatkoi tässä tuonne, ja valtas sitten, hänen joukkonsa valtas Petroskoipista. Talvella joukot oli Laakokset ja muut, niin oli kauhean paholla, että ei päässyt sinne ensimmäisenä. Niin oli vähän tämmöistä kilpailua siihen aikaan näistä jutuista. Tässä on äänsynnää valtaa, tuossa on niin sanottu tehdas tuolla. Tässä on kaveri konepistoolin kanssa. Tämä on mielenkiintoinen tämä Petroskoissa sitten tämä Leninin patsas. Siellä oli tämmöinen Leninin patsas, kun oltaisi sen. Ja suomalaiset tykkäsivät, että eihän perhänä täällä Leninillä juuri. Ja otti alas sen patsaan ja pisti tykin tilalle. Tässä on sama jalusta. Tykin tilalle. Mutta jos te nyt menette sinne, niin siellä se Lenin taas seisoo. Ja se johtui siitä, että suomalaiset oli niin kulttuuritietoisia, että ne ei hävittänyt sitä patsasta. Vaan ne otti sen palasina ja pani piiloon. Kyllä, että se löytyy sieltä. Tästä Petroskoista. Se on kans tän. Tuosta on suojattu Jaano Karimon isälle tekemä maalaus. Tämä on näkymä mun isän työhuoneesta. Esikunnassa siellä äänisimmässä. Mä yritän aikaa en ensimmäistä kertaa. Työhuoneessa siinä on eläväisiä sotavankeja marssimassa. Ja mulla oli tää maalaus tuolla Brysselissä, kun mä olin, niin mulla oli se sielläkin, että tota kotiin.
kohtaa, niin sen on, niin Venäjän suurlähettilään, siis NATO-suurlähettilään, tai mitä mun lähettilään on, niin se vaimo sanoi, että onks ne on venäläisiä? Ei, ei missään nimellä. Kyllä se tunnisti, ei. Mutta kuitenkin mä nyt siitä selvisin on kuitenkin, että tässä on toi on vähän makaveri, toi kuva, ne oli jäätyneitä venäläisten ruumiita, että nostettiin pystyyn niin tienpintaan sitten eksytä. Tässä on mun isän saama vieras kirja, kun hän täytti 50, niin elokuussa 43. Niin hän sai tämmöisen vieraskirjan, jossa on tämmöiset toista senttiä paksut kupariset kannet. Ja se mitä tässä on, no, pois. Se mikä tässä on niin mielenkiintoista, mä en tiedä näkyykö se tuonne asti, on tuo teksti tuolla ylhäällä. Ja sanoo, siinä lukee, että johtamienne 47 armeijakunnan osuus Suur-Suomea luotaessa. No. 43 kun jälkeenpäin kaikki on, että juu, kyllähän me tiedätte, että sitten tehdään jotain ja niin poispäin. Ei silloin vielä. Ja toinen asia, mikä on mielenkiintoinen, on tämä rajaa. Tuosta otetaan tietysti Vienanmerestä, se raja lähtee, niin tuolla tavalla otetaan kunnon puskurivyöryke tuosta noin mukaan. Jatketaan tänne Petroskoon tuolle puolelle. Mutta sitten ei ole tiennyt, että otetaan koko valttia vai ehkä mä luetan tähän. Tää on, mulla on vielä jäljellä tähän. Mä oon päättänyt antaa se, en postimuseo vaan sotamuseo. Tää vieraskirja on tosi upea kyllä. Ja siinä on tietysti siihen aikaiset kenraalit niin suurin osa kirjoittanut nimensä. Ja se on mulla nyt mökillä. Lähinnä siihen on kirjoittanut mulle rapujuhliin tulevat vieraat. Mä huomaan kyllä, että mä oon vähän pitkään puhunut. Vierasta jaksatte kuunnella. Mä sitten siirryn tähän mitä tää perintö on. Mulla on tässä muutamia kohtia. Aatteellisuus ensinnäkin. Mikä saa nämä nuoret miehet lähtemään? Jättäen kaiken kodin synnyinmaan, rakkaampansa ja matkaamaan sotaan käyvään vieraaseen maahan. Tuolla alhaallakin on tämä kysymys. Tulevaisuudesta heillä ei ollut mitään takeita. Ainut varma oli, että heidät palatessaan telotettaisiin maanpettureina. Eli Suomi saavuta itsenäisyyttä. Vapauttaa Suomi Venäjän nikeestä tai jäädä kiertolaiseksi maailmalle. Siinä oli nämä jääkärien vaihtoehdot. Näin suurin joukkoon mahtuu tietysti myös seikkailijoita ja kotipuolen ongelmia pakoon lähteneitä. Saksalaiset lähettivät lisäksi sodan syntyä, niin kuin mä sanoin, internoimia ruomalaisia koulutusleirille. Pääosa jääkäreistä lähti kuitenkin isänmaan rakkaus. Palava halu panna piste venäläisten sorralle ja vapauttaa maa pysyvästi vieraanikien alta. Tämän tavoitteen eteen he olivat valmiit uhraamaan tulevaisuutensa ja tappevat ja senkänsä. Isänmaan edun asettaminen ehdoista oman edun edelle on ehkä keskeisin jääkäriliikkeen perintö. Tätä perintää on sinänsä ihan hienosti meidän maassamme vaalittu. Myös meidän poliittisen johdon ohjelmalla kaikista kritiikistä huolimatta niin on ollut tämä itsenäisyyden säilyttäminen eikä kovankaan painostukseen, mikä on lähinnä nyt ehkä Idän-Suomesta tullut, niin ei ole ihan holtittomasti taipunut. Sitten itsenäisyys. Niin kuin mä sanoin jo, niin työväenliikekin ajoi sotakaudella pitkään tätä itsenäisyyttä, mutta sitten lokakuun vallankumouksen jälkeen radikaalit saivat liikkeessä vallan, ja seurasivat näitä venäläisten asioiden esimerkkiä. Kapinaan noustiin kuitenkin oikeistoa, ei sinänsä tätä itsenäisyyttä vastaan. Vieressä välkkyi työläisten ja talonpoikien itsenäinen tasavalta. Tämä oli valitettavasti valmeus. Ei Venäjän bolshevikkien päämääränä ollut proletaarin johtama itsenäinen Suomi, vaan Neuvosto-Venäjä liitetty maapallo. Heidän johtajansa Vladimir Lenin tunnusti Suomen itsenäisyyden vuodenvaihteessa 1718, luottaen siihen, että maa kyllä liittyisi takaisin, kunhan vallankumous sielläkin etenisi. Stalin
kansallisasian komisaarina kannusti voimakkaasti punaisia kapinaan tässä tarkoituksessa. Meidän kohtalomme on ollut sama kuin muiden Venäjän osien, joissa kommunistit ottivat vallan. Otan tästä muutaman esimerkin, josta ei ole Venäjän tiedostettava missään, että miten näille kävi, jossa punaiset voittivat. No ensimmäinen oli Georgia. Se itsenäistyi myös kello 18, silloin vuonna 18. Ja nämä kommunistit siellä, menshevikki-siivi, perusti Georgian demokraattisen tasavallan. Eurooppalaiset valtiot ja Neuvosto-Venäjä mukaan luettuna tunnustivat tämän tasavallan, aivan kuten Suomenkin, varmalla tavalla. Puna-armeija kuitenkin hyökkäsi ja valtasi maan jo vuonna 1921. Se liitettiin Neuvostoliittoon, lähes 50 000 teloitettiin heti kättelyssä. Ja sitten 150 000 Stalinin myöhemmissä puhdistuksissa. Näiden lukujen rinnalla kalpenee punavankien sinänsä tuomittava kohtelu Suomessa. Nämä luvut kannattaa pitää mielessä, kun puntaroi punaisten voiton todennäköisiä seurauksia Suomessa. Tuskin Stalin olisi ollut lempeämpi Suomessa kuin kotimaassaan Georgiassa. No sitten muita. Armeenia, Azerbaidžan ja Pohjois-Kaukasia julistautuvat myös itsenäiseksi vuonna 18. Puna-armeija valtasi nekin vuosina 20-21, ja ne liitettiin Neuvostoliittoon. Samoin kävi Ukrainalle pitkien taistelujen päällä. Suurin ja mahtavan Neuvostoliiton kansalaisiamme, mekin olisimme olleet noin 70 vuotta, jos punaiset olisivat voittaneet. Hyvä muistaa, että se kansalaissota on aina kauhean. Ehkä tämä sittenkin oli paremmin tulosta, niin kuin se meni. Jääkäreiden panos varmisti, ettei näin päässyt käymään, vaan Suomi säilyi itsenäisenä. Itsenäisyys oli kuitenkin vielä kaksi ensimmäistä vuosikymmentä ikään kuin ehdollinen sidoksissa Venäjän heikkoutta. Bolshevikit eivät nimittäin mitenkään olleet luopuneet vuonna 18 asemasta tavoitteesta, vaikka joutuivatkin tyytymään rauhaan Suomen kanssa vuonna 20. He vaan odottivat tilaisuutta. Keskeijääneen valloituksen päätöksen saa. Tilaisuus auki vuonna 1939, kun tuli tämä sopimus, mistä oli puhetta. Stalin ei antanut Suomen kanssa, solmimansa hyökkäämättömyyssopimuksen. Mitenkään häiritä, vaan sanoi sen kylmästi irti ja käynnisti heti perään hyökkäyksenamme valtaamista. Suomi ei kuitenkaan ollut enää kahtia jakautunut. Kansa nousi yhtenä miehenä torjumaan rakalaismäisessä koettua hyökkää. Pintamalla sitä johtivat lääkärit, kuten tässä sanoin. Ja heidän johdollaan suomalaiset sotilaat ylsivät urotekoihin, joille ei ole vertaa Euroopan uuden ajan historiassa. Tämä meidän pitäisi jotenkin joskus muistaa. Tällä ei ole vertaa kerta kaikkea. Se on teko, josta meitä muistetaan vielä 1000 vuoden kuluttua, vaikka kaikki muut aikaansaannoksemme olisivat tuolleen painoneet unholla. Joskus sanoin, että on kaksi asiaa, mitä ne muistaa. Toinen on Sibelius ja toinen on Talvisota. Pienemmät viskaarit ja muut, ne on vaikka unhoa. Talvisota ja sen jatkosota vakiinnuttivat Suomen itsenäisyyden. Suomen armeija puhui kieltä, jota Stalinkin ymmärsi. Ennen talvisotaa hän sanoi, että suomalaiset ovat jokuripäitä, joiden kalvoon pitää takoa järkeä. Jatkosodan jälkeen hän totesi, että maa, joka taistelee noin peräänantavasti, ansaitsee olla itsenäinen. Taistelun tauottua, että poloistaan esiin ryöminen ja isänmaapetturit yrittivät saada suomalaisia johtaneen marsalkka Gustav Mannerheimin sotasyyllisten penkille, mutta Stalin esti sen. Niin Zhdanov ehdotti tätä kommunistien painoista. Stalin ei koskaan siitä. Kun muut Itä-Euroopan maat sovietisoitiin sodan jälkeen, säilytti Suomi demokraattisen valtiojärjestyksensä. Tšekkoslovakian tie ei ollut meidän tie. Sodassa oli tullut yksiselitteisesti osoitettua, että meitä ei niin vaan pukisteta ja sodan jälkeen toimeenpantu asekatketa alleviivasi, että hankkiin panna ja tosissaan, jos maata myydetään vielä. Tämän päivän suomalaiset pidämme itsenäisyyttä ja demokratia yhtään selvyyksinä, joista ei tarvitse elämää pitää. On ehkä hyvä välillä palauttaa mieleen, ettei ne ole mitään itsestäänselvyyksiä. Päinvastoin me suomalaiset olemme poikkeuksellisen etuoikeutettuja, ei vain maailmassa, vaan jopa omassa sivistyneessä maailmassa.
ensimmäisessä maailmansodassa sortuivat Manner-Eurooppaa hallinneet kolme keisarikuntaa, Itävalta, Unkari, Saksa ja Venäjä. Niiden raunioille syntyi pitkä rivi itsenäisiä valtioita, Suomea lukuun ottamatta. Ne kaikki vallattiin, raiskattiin ja miehitettiin toisessa maailmansodassa ja jäivät vuosikymmeniksi vieraan ikinaan. Vain Suomi säilytti sankarillisen taistelun ansiosta itsenäisyytensä ja on saattanut kehittää yhteiskuntaa omista lähtökohdistaan koko sotien jälkeisen ajan. Sitten puolustusratkaisu. Perusajatukselta järjestelmä on säilynyt näihin päivin asti. Kaderiperusteisia joukkoja alettiin kutsua suojajoukoiksi. Reservistä perustettiin päävoima. Pientä justeerausta on tapahtunut ajan saatossa. Talvisodan uhatessa pidettiin niin sanottuja ylimääräiset harjoitukset ja päävoimat perustettiin ja ryhmitettiin tulevalle rintamalle. Suojajoukot muodostivat eteen työnnetyn varmistuksen. Kun joissain taistelussa kuuli samasta pitäjästä, suhteeton miesjoukko, päätettiin kunkin yksikön perustamisaluetta laajentaa. 1960-luvulla luovuttiin puolustusasemadoktriinista ja siirryttiin alueelliseen puolustukseen, jossa vihollista valmistaudutaan torjumaan kaikissa maan osissa. Vapaussodan jääkäreillä ei ollut epäselvää, mistä sotilaiden uhka kohdistuu Suomeen. Kaikki sotasuunnitelmat 20-30-luvulla käsittelevät idästä tulevan hyökkäyksen torjuntaa. Askelmissa päätyin kuitenkin siihen, etteivät voimat riitä torjumaan puolustukseen vaan on hyökättävä. Näin myös meneteltiin. Strategia menestyi kaikkialla muilla rintamilla paitsi Karjalan kannaksella, jossa joulukuun hyökkäys 39 jouduttiin keskeyttämään. Siellä ajauduttiin linjapuolustukseen, joka sitten ylivoiman edessä murtui, kuten oli päätty. Näin kävi uudestaan kesänä 1944, kunnes läpimurto viimein vastahyökkäyksi parantui. YYA-Suomessa ei puolustuksella elämöity, maantiede ei kuitenkaan ole sodista muuttunut. Varsinaisen hyökkäyksen sijasta oli uhkana apu, jota ei ollut. Niinpä julkisen doktriinin ytimenä oli Suomen alueen hyväksikäytön estäminen kolmatta osapuolta ja varsinkin Neuvostoliittoa vastaan. Vähemmän suuri julkisesti valmistautui myös torjumaan hyökkäystä maatamme vastaan alueellisen puolustuksen keinoin. Jääkärien perua oli siinäkin voimakas hyökkäyksen elementti. Ylivoimaista hyökkääjää ei pystytty torjumaan millään linjalla. Päämäärän oli hidasta ja kuluttaa vihollista syvällä alueella niin, että se oli lyötävissä, valitsevissa, meiljennuissa maastokohdissa. Tämä doktriini on edelleen voimassa. No sitten jääkärit toivat simputuksen Suomeen. Näin on väitetty. Isäni mukaan tässä, tämä on täyttä pumppua. Simputus tuli perinteenä vuonna 1903 lakkautettuista Suomen kadettikoulusta ja Venäjän armeijasta. Tähän on helppo uskoa, kun tutustuu kadettikoulun ja Venäjän armeijan opetusmenetelmään. Koulutuksen päämääränä oli alaisen henkinen murtaminen, jotta hän noudattaisi mukistamatta kaikkia käskyjä kuin robotti. Venäjällä kuolee tänäkin päivänä joka vuosi tuhansia varusmiehiä simputuksen tai oman kaden käyttöön. Saksassa koulutus oli isäni mukaan kyllä kovaa ja pikkutarkkaakin, mutta ei ihmisarvoa alentaa, vaan jopa oma-aloitteisuuteen kannustaa. Suomessa simputus oli vaikeinta kitkeä joukko-osastoissa, jossa venäläisvaikutus oli voimakkaan, kuten ratsukaisessa. Myös kadettikoulussa se istui sitkeästi ennen 60-luvun asti, jolloin simputus viimein lopetettiin upseerikoulutuksessa kiinni. Vapaussodassa jääkärit saivat johdettavaksi joukkoja, joilla oli ultralyhyt sotilaskoulutus. Heitä ei voinut käskyttää kuten vakinaisen väen sotilaita. Tärkeimmäksi johtamiskeinoksi muodostui oma esimerkki. Joukkue- ja komppaniaportaassa keskeinen kommento oli seuratkaa. Ei menkää, vaan seuratkaa. Jääkäreiden tappiot muodostuivatkin sodan lyhyen keston vuosissa. Vapaussodan Suomi oli suuriksi. Heistä kaatui runsaat 10% ja haavoittui 19% vähintään kerran. Eli voi sanoa, että lähes joka kolmas sai siipeensä tässä vapaussodassa näistä jääkäreistä. Kun muuten sotaan osallistuneiden niin tappioprosentti oli 4. Jääkäreistä lähti liikkeelle perinne, että suomalaisia johdetaan edestä. Se ei syntynyt minkään tieteellisen tutkimuksen tuloksena, vaan vapaussodan olojen sanelemana käytännön oppina.
Se on kova periaate, joka vaatii johtajalta rohkeutta sekä tinkimätöntä halua täyttää annettu tehtävä. Nämä ominaisuudet jääkäreillä oli. Esimerkillä johtaminen istui erinomaisesti reserviläisten muodostamaan armeijan periaatteet. Seurantaa oli Talvi- ja jatkosodan komento, jolla ryhmät, joukkoit ja komppaniatkin usein vasta saatiin liikkeelle, varsinkin vihollista kohti edetessä. Reservin upseereiden tappiot olivatkin merkittävästi muuta suuremmat. Toinen periaate, joka osoittautui tulokseksi viime sodissa, oli kertoa alaisille, mitä pitää tehdä ja miksi, mutta ei välttämättä miten. Suurvallassa yleensä käsketään mitä ja miten, mutta ei uhrata aikaa kertomaan miksi. Poikkeuksena oli Saksa, jossa painotettiin tehtäväjohtamista. Se on annetaan tehtävä ja alaiselle melkoinen vapaus ratkaista tilanteen mukaan, miten se täytetään. Saksalaisen taistelutappiot olivat ehkäpä juuri tästä syystä toisessa maailmansodassa vain kolmasosa liittoutuneiden vastaavissa tilanteissa. Meillä periaatteet todennäköisesti kehittyy pikemminkin suojeluskuntien toiminnasta kuin saksalaisvaikutuksesta. Tai ehkä molemmista, sillä jääkäreitä johtivat suojeluskuntaa järjestöä. Siellä jäsenet olivat vapaaehtoisia, joilla oli luontevaa selostaa, miksi jotain ryhdyttiin tekemään. Yksilötason oma-aloitteisuus oli sodissamme merkittävä menestystekijä taistelussa politrukkien ja votkan voimalla rynnivää puna-armeijaa vastaan. Kolmas piirre, jonka jääkärit toivat puolustusvoimamme, oli johdon nuorikko. Atenolaisten laulu, jota Sibelius siis sävelsi jo 1904, ja nostamaan nuorta taistoon sortovaltaa vastaan, saattoi hyvinkin vielä soida jääkärien korvissa, kun ne nousivat kapinaan vanhuksia vastaan 24-25. Eittämättä nuori venyy helpommin kestämään sodan rasituksia kuin me vanhat. Ja taas tulee vaan vanha, joo. Upseerikapinan aikana jääkärit olivat 30-vuotiaita, talvisodan syttyessä jo lähes 50-vuotiaita. Eräs talvisodan menestystekijä oli silti johdon suhteellinen nuoruus. Rintamakenraaleista vain kaksi oli täyttänyt 50 vuotta, ja niistäkin toinen jouduttiin vetämään äkkiä pois siellä. Ei periaatteessa. Jos nyt valittaisiin rintamakomentaja tällä periaatteella, ei sinne lähtisi yhtään kenraalia. Ei ole alle 50. Ajat muuttuvat. Kadettikurssistani pääosa jäi eläkkeelle alle 50-vuotiaana. Nyt on onneksi tätä eläkeikää vähän nostettu, ettei tällainen enää ole mahdollista tai valittavasti nostettu. No sitten mulla on vielä semmoinen kuin itseluottamus ja peräänantamattomuus tässä. Jääkärimarssissa sanotaan näin, että ei ennen uhmamme uupua voi, kun vapaa on Suomen kansa. Kun painui päät muun kansan maanumme jääkärit, uskoimme yhä. Tämä jääkärimarssin säkeet kuvaavat osuvasti jääkäriliikkeen sisintä olemusta. Peräänantamattomuutta ja uskoa kykyyn itse vaikuttaa tulevaisuuteen. Mutta ovatko nämä jääkäriliikkeen perinnöt meille vai suomalaisen kansan oma ominaispiirteiden heijastusta jääkäriliikkeessä? Kallisesti jälkimmäisen kannalta näitä karulla selkosilla ei olisi pärjätty vuosisatoa ilman sisuja itseluottamuksia. Nämä ominaisuudet kertovat kansaamme, kantavat kansaamme myös itsenäisyyden aikana. No, nämä tuli koko maailman tietoisuuden silloin 39, kun kansainvälinen lehdistö sankoin joukkoon saapui Helsinkiin todistamaan Suomen loppua, Finnish Finlandia. Tämä Finnish Finlandia, se oli slavofiilien riemuhuutto silloin eduskunnassa sotakaudella, kun ne lakeja kun ne sääsi. Moni journalisti arveli siitä saavansa iskevän otsikon reportaassa, toisen kävi tälläkin kertaa. Siinä, missä muiden maiden päät painuvat antautumaan, suomalaiset juhlipäät löytyivät toivottomalta näyttävän taistelun monikertaista ylivoimaa vastaan ja säilyttivät itsenäisyyttä. Sama toistui jatkosodassa, missä Suomi ainoa maana torjui Neuvostoliiton suhteen. Täytyy vähän hypätä yli, että teette mukaan. Olemme myös oppineet, ettei vieraan avun varaa voi turvallisuutta rakentaa. Saksalaisten apu vapaussodassa oli johtaa Suomen Saksan vasalliksi. Talvisodassa liittoutuminen valmistelemat apuretkikunnat auttoivat taivuttamaan Neuvostoliiton rauhaan, ja Saksan materiaaliapu auttoi torjumaan puna-armeijan suurhyökkäystä Kannaksella 1944. Mutta
Molemmissa tapauksissa avun mahdollisti Suomen oma sinnikäs puolustus. Varminta on tässä epävarmuuden maailmassa huolehtia siitä, että käytettävissä on tarvittaessa puolustus, jota ei noin vain nujerretu. Suomi alkaa olla ainut maa Euroopassa, joka uskoo omiin mahdollisuuksiinsa ja ylläpitää sitkeästi itsenäistä luotettavaa puolustusta. Tämä on mitä suurimmassa määrin jääkäreiden perinnön mukaista. Ehkä minun pitää täältä kuitenkin lukea, kun tässä on niin hyvä tämmöinen kansanviisaus. Usko omiin kykyihin on leimannut kylmän sodan jälkeistä asennettamme. Emme ole liittyneet NATOon, kuten maailmansodassa miehitetyksi tulleet maat. Pärjäsimme omillamme maailmansodan ja kylmän sodan. Emmeköhän selviä rauhastakin. Sopimukset eivät takaa turvallisuutta. Venäläiset pettivät sitoumuksensa vuonna 1899 ja sitten taas vuonna 1914 ja jälleen vuonna 1939 ja yrittivät hivuttaa Suomea YYA-sopimuksen varjolla määräysvaltaan. Ei niihin voi luottaa, sanoo vanha suomalainen sanalasku. Ryssä on ryssä, vaikka voissa paistaa. Tämä oli tässä alkuperäisessä artikkelissa. Kustantaja pyyhki pois, että sanoi, että hänen tyttärensä minä olisin tämä pylly. Niin tämmöinen lause. Mä sanoin, että sitten se pitää ehdottomasti olla siellä, jos ei se tiedä, että se on pohjana. Hypään tänne loppukatettiin. Julius Caesar, Rooman keisari, ei silloin keisari, vaan hän oli maaherralla Espanjassa 34-vuotiaana. Ja silloin hän totesi siellä, että Aleksanteri Suuri oli hänen iässään vallottanut maailman, mutta hän seessä ei ollut saanut juuri mitään aikaa. Vähän samalta saattaa meistä tämän päivän suomalaista tuntua. Jääkärit taistelivat parikymppisinä menestyksekkäästi maansa vapauttamiseksi, kun me vain pähkäilemme jotain eurokriisiä. Mutta historia ei toista tois itseään onneksi. Ei Caesar voinut vallata maailmaa, koska roomalaiset olivat jo vallanneet silloin tunnetun maailman. Emme me voi toistaa jääkärien sankaritekoja. Siellä Suomi on ja vankasti itsenäinen valtio. Mutta voimme elää jääkärien hengessä, asettaa Suomen edun, oman edun edelle, huolehtia maamme itsenäisyydestä ja puolustusvalmiudesta sekä edistää isänmaan rakkautta kehittämällä maatamme yhä suurempaan kokoon. Täten vaalimme parhaita jääkäreitä perintöä. Tähän tämä on. Tämä oli kiva, että kouttuvat taputit ja vielä jälkeenpäin. Lämmittää enemmän kuin etukäisesti. Kiitoksia, kenraali Hägglund. Ja varmaan jonkin verran vielä aikaa kysymyksille ja keskustelulle. Olkaa hyvä. Mulla ei ole kiire, mutta pyydän anteeksi, että yritin kaikki aikataulut tuossa. Innostuin niin tässä vaiheessa. Silloin ei se pakko kysyä, että mitä hän mieltä mahtaisi jäädä olla liittymisessä NATOon. Hyvä kysymys. Se on vaikea sanoa, koska tilanne on nyt niin kauhean erilainen kuin mitä se oli silloin. Mä en tiedä, että te ehkä kuulet, että, mutta se ei ole. En ole mun mielestä siinä on haitat on suurempia kuin se. Suurin haitta siitä on se, että mä pelkään, että me noudatettaisiin samaa kaavaa kuin mitä kaikki uudet NATO-maat on noudattu. No ensin luvannut, että joo, 2% sillä tavalla pannaan rahaa ja päivän kuluttua, ne on jäänyt puolustuksen alas. Lakkauttamaan sen luvullisuuden. Latviassa esimerkiksi on ollut nyt 0,7% bruttokansantuotteesta, ja kolmasosa siitä, mitä hän lupasi. Viettuassa, joka on väestöltään melkein Suomen kokoinen, siellä on asevoimien vahvuus on 8500, sitten on vielä 5000 reserviläistä. Että siis suunnilleen sama verran kuin meillä poliiseja, että ne pystyy kyllä hyvin ohjaamaan, että jos hyökkäin alkaa eksyä.
suhteen, niin kuin sanoin. Mä en niin pelkää, että miten meillä sitten menisi tämä, kun mä kysyin Slovakiassa tästä. No, niin on sama juttu, 8500 ja 5000. Sloveniassa. Kuka tätä puolustaa sitten? No se on tämä common defense, se on tämä yhteinen puolustus. Eli käytännössä Yhdysvallat, koska eihän näistä eurooppalaiset luotetaan siihen, että kyllä ne sitten se homma hoitaa. Niin sitten kun kysytään, että osataan vähän tykkää vaan, kun lisätään lapsilisiä, niin aloittaa sinun miten se käy. Tätä mä pelkään, että miten se vaikuttaa tähän puolustustahtoon. Ainut uusi NATO-maa, missä on vähän tämmöistä Suomen vasta henkiä, on Viro. Tiedätkö, mistä johtuu? Me koulutettiin koko niiden ylinopuolta. Niin ne sai tämmöisen hapatuksen. Semmoisen ajatuksen, että itsekin pitää vähän puolustaa. Eikä vaan luottaa niin toista. Mä en oikein puhuta. Mä oon sitä mieltä, että Suomen kansa on tässä asiassa, joka ei ole mitään kansasta. Tämä on eliittihan nuorille, mitä pohjassa. Erilaista tutkijaa ja muuta tällaista. Pitäisi mennä. Ja varsinkin diplomaatit, jotka tietysti jää ilman näitä NATO-yhteisiä illallisia, että syyttää niin kuin poliittista johtoa siitä, että ne ei niin kuin opasta tätä kansaa menemään niin kuin NATO. Mä oon niin kuin eri mieltä. Mun mielestä poliittinen johto on ihan oikeassa. Suomen kansa niin kuin, se on niin kuin tässä intuitiivisesti tuntee, että mikä meillä on parasta. Ja sen sijaan niin Yhdysvaltojen pitää hyvät suhteet. Se on siis musta tämä oikein hyvä tämä, mikä nyt on. Koska nehän on ne, joilla kaikki asiat on ja koko tämä eihän näistä ole mihinkään. Ajatellaan, että Saksan sodanajan vahvuus on pienempi kuin Suomi. Niillä on 15 kertaa enemmän ihmisiä ja ne saa aseisiin 227 000, me saadaan 230 000. Että jos me otetaan uudelleen tämmöinen Waffenbrüderschaft, niin Suomi johtaa valtio. Sitten oli seuraava. Ja ihan tähän tietysti edelliseen vielä jatkoksi, että todellakin tämä NATO-yhteistyö, niin jos sinne sitten Yhdysvaltain puolelle saadaan joku Donald Trump, joka jo nyt uhkaa, että se ei kyllä sitten tule auttamaan, jos ei ole oma tunnustusta olemassa, niin sehän on tietysti yksi asia. Tuohon kuvaan liittyen, niin tässä vaiheessa tietysti ollaan ehkä vielä hyökkäysarmeijan käsikirjoituksen mukaan menossa, ja silloin toi Suur-Suomen ääriviiva on tuolla ohi tämän tunnetun kolmen kannaksen ideaalin. Eli siinä kuitenkin niin otettaisiin paljon enemmän maa-alueita, joita on vaikeampi puolustaa kuin noita vesistölinjoja. Niin kuinkahan laajasti toi oli pallolla vielä, että mentäisiin noin niin paljon ohi. Ehkä toi oli vähän optimistinen ajatus. Mutta tietysti se piti olla siellä hyökkäysarmeijan puolella. Siellä oli Jyrhä. Niin herra Keina oli kysyä semmoinen, kun repivä 17-18 välinen sisällissota ja siitä sitten mennään reilu 10 vuotta eteenpäin, niin miten saadaan, kun on ollut kansa aika jakaantunut, niin miten saadaan sitten se yhtenäinen armeija sinne 40? Että onko se johtajista kiinni vai onko se sitä kansan tahdosta vai miten se käännettiin se repivä niin taistelu? Saadaan niin yhtenäinen, riippumatta mistään puoluekannasta tai tällaista. Tämä on kyllä erittäin hyvä kysymys. Ja uskon, että siis tämä, niin kuin mä puhuin, tämä Stalinin hyökkäysidea, ne oli paljon perustu siihen, että kyllä tämä on jakautunut edelleen. Mutta ehkä se oli se, että tämä koettiin siis, että oikeastaan tämä oikein tämä yhtenäistyminen tapahtui vasta Suomessa. Siis se ei vielä, 30-luvulla oli edelleen siis vastakkainasettelua, suoruskunnat oli vasemmistolle, niin kuin, mikä se nyt oli, se on punainen vaate vai joku musta vaate, tai siis ne ei hyväksynyt niin kuin suoruskuntia. Tietysti kun suoruskunnat oli ollut vastapuolella kansalaisodassa. Ja se tosiaan, että mä käytän siitä sanaa vapaussota, koska mä puhun jälkäriliikkeestä, niin mä käytän, mutta ilman muuta se oli kansalaissota myös.
mutta siis lääkäri tuli siis vapaukseen ja hämmästyi, että perhana. Tämähän on ihan ihmeellistä, että joutuukin niin omia kansalaisia ampumaan. Että se oli niin kuin niille yllätys, että siitä muodostui sitten kansalaissota. Tämä on aina hirveätä nämä kansalaiset, joka on joka paikassa maailmassa. Eikä siitä ole puhettakaan, että kyllä siis ei valkoiset ole saanut sillä tavalla näitä sotavankkia kohdalla, siis vankileirejä kohdalla. Siis kun ne kuoli nälkään ja jos oli johonkin. Munkin vaimo, isoisä esimerkiksi kuoli tappisaareen ja siis tämmöistä. Toisaalta mun äidini isä tapettiin täällä Sämeessä jossakin, niin pudotetuonnesta. Paljon on niin kuin, mutta hirveän monessa perheessä niin poimita taaksepäin siihen, että on ollut niin kuin eri puolillakin ihmisiä, jotka tekee sen vaikka. Mutta tämä oli tämä venäläisten toiminta jotenkin raakalaismuksuus ja raukkamaisuus, niin sai ihan kommunisteja myöten niin suomalaiset niin kuin vastaansa. Kyllä se oli vasta, siinähän oli sitten tämä tammikuun kihlaus ja tämmöiset, jossa sitten niin kuin työväenliike hyväksyi suojeluskunnat ja niin poispäin, mentiin niin kuin yhteen. Se oli kyllä tulosta siis siitä, että Suomeen hyökättiin ilman mitään syyttä. Siis ei niin kuin kukaan ymmärtänyt, että se on joku syyden vielä hyökätä. Tämä oli yhtenäistävä tekijä oli tämä ulkoinen vihollinen, niin kuin monessa muussakin maassa on ollut. En mä osaa paremmin tuohon vastata. Sen verran heitän noin suojeluskuntiin, että niiden merkitys oli siis tämän sotilaisella puolella, oli kyllä erittäin suuri sen takia, että ne harjoitteli viikonloppuisin, pääsiessä ammattiin. Ja niillä oli sääntö, että laakia vainaa. Niin ne ampui ihan eri tavalla kuin venäläiset. Siis ne tosiaan niin kuin, piti olla kohde, mitä ne ampui. Ja jälkeenpäin ne sanoi sitten, kun tuli nämä hirviammuntakokeet, missä olisi juokseva hirvi. Veteläinen, että pöskele, kun olisi tiennyt, että pitää ennakkoon. kun ajatelkaa, mitä se vaikutti esimerkiksi tähän ammushuoltoon ja kaikkeen tällaiseen. Kun todella yritettiin tappaa. Esimerkiksi Korean sodassa jo niin kulutus oli 50 000 laukausta per osuma. Ammuttiin vaan niin semmoisia tulivarmistusta ja vähän peloissa ilmaa ja jos oli jotakin. Kyllähän siihen kuluu olla ampua. Suojeluskunnan niin opetti tämä laki ja vainaa, joka oli yksi. Ehkä sotilaiden kannalta hyvin tärkeä tekijä. Niin. Kysymyksiä. Jos ei, niin kiitän vielä lämpimästi reilun ja käydystä reilun ja luotusta.